Ensi viikolla on jo jouluaatto, ja mua jäi vähän harmittamaan, että ajankäytöllisistä syistä mä en tänä vuonna saanut blogin puolelle tehtyä ollenkaan joulukalenteria. Yhtenä vuotena mä tein yhtenä osana blogin joulukalenteria lasten jouluhaastattelu, missä lapset pääsivät vastailemaan erilaisiin joulusiin kysymyksiin, ja sen mä halusin toteuttaa nyt tänäkin vuonna, eli se tulee tässä. Nyt päästetään lapset vastailemaan jouluisiin kysymyksiin ja katsotaan vähän, mitä mieltä he ovat eri asioista liittyen jouluun. Mikä on parasta joulussa? Saaminen vaan. Lahjojen saaminen? Niin. Entäs Sofian mielestä? Ihan sama. Ja joululuokien syöminen. Ja joululuokien syöminen, varsinkin aulajuuston. Mitä aiot tehdä ensimmäisenä jouluaattoaamuna? Mitä sä teet ihan ensimmäisenä, kun sä heräät? Avaan kalenteri. Avaat joulukalenteri. Katsotaan, kun jo on tuttuvana vielä valmiiksi, niin tuonne lahjoja tänne joulukusen alle. Mitä jouluna syödään? Valmiiksi. Aulajuustoa. No aulajuustoa ja ne. Ja syön polkkanalaatikkoa ja maistan lamppulaatikkoa. Ja syön myös aulajuustoa. Mikä on sun lempi jouluherkku? Suklaamuna. Suklaamuna? Niin. Entäs Sofian? Suklaamuna ja sitten... Ootas kun mä mietin? Karkki. Ja... Joulukarkit. Ja sitten joulukonfettit. Ja myös suklaa. Ja mä mietin, mikä muu. Mitä toivot joulupukilta? Hoppaamunan. Babyboonan ja toivon. Babyboonin. Sellaisen lelun, mikä on palppi ja yksi se pikku vauva. Mäkin toivoin sitä mun joulut. Mitä odotat eniten joulussa? Joulupukin tulemista ja lahjojen saamisesta ja mun kavereiden tulemista. Mitä jouluaattona tehdään? Vaan aina jotain muuta ja sekin toijaan. Siinä on velva. Avaan joululahjoja ja sitten tehdä ahja. Syön jouluokia. Onko kivaa, kun tulee joulu?